Oikein hyvä. Oikein hyvää päivää. Sonatu filman täällä taas. Ja Miska homoilla. Siinä on Missis Pal. Oikein hyvää päivää. Se on Aatu filman. Ja ei kun Saitsu pelailee. Oikein hyvää päivää. Joo. Oikein hyvää päivää. Se on Saitsu pelailee ja Miska Suutarinen. Täällä taas. Tilatkaa mun kanava. Se on se kanava, jolla ei ole videota. Ja jos sinne tulee nyt tänään videota, tässä on mun kasvu. Okei. Kauniit oli. Tämä on sensuroitu kohtaus. Siinä hajotettiin yksi ovenkahva. Ja oikein vittu kun näkyvä musta. Ja oikein vittuisaa päivää. Tämä on Svittunääs ja Svittunääs 2. Kattokaa mun isoa. Ota. No ei, se on mun. Kattokaa mun isoa. Kattokaa mun hienoa sormilla pyörittämistä. Vähän jännää. This is crazy. Hear my number. Ja oikein hyvää iltaa. Here's my number. Call me maybe. Oikein hyvää päivää. Siinä on minun ees. Ja nyt minä lopetan tähän. Ja se olisi nyt moi moi.